Kaikille tänään pelataan Garry's-modia. Ei! Ei! Pähkö. Haista paska. Tällä mä lähdetään avaruuteen. Pyysät pääkallo. Hei, lopeto! Okei, ei raiskata toisemme nyt. Hyvä, joo, ei tapa. Ei nyt. Kata. No niin. Katsotaan. Joo. Me päästään tuolla avaruuteen. Kato, testilento. Okei. Mitä tuolla käy? Ui. Ri. Kato kun se vaan pyörii. Kato. Ei tossa avaruuteen. Nyt lähtee. Et him... Tässä... Nyt kyllä... Kylpy amma tappaa. Okei. Älä liiku sitä. Pistä se paina oikealla nappulalla. Ei! Nyt on niin hyvin. Mit? Se paikka. Hyi. Mikä tää on? En mä tätä. Aui saatana sattuu. Mitä? Tänne. Kato tätä. Näytä. Ei, se oli hieno. Kato. Se jatkaa tällä. Nyt. Kiitos, sä pelasit. Jatkaa tällä. Kato, nyt on hieno. Mä oon jumissa. No niin, en. No nyt on kyllä köyhä moottori. Kyllä sillä tehoa. Älä liikuta. Joo. Noniin, tuu kyytiin. Tapaakohan tästä? Ydi. Millähän tähän pääsee niinku silleen ihan istu. Varmaan miten. Mä oon jumissa tässä. Okei, nyt tää. Se ei toimi. Nyt se hei! Hyvästi. Hyvänä, otetaan se alas. Noniin hei nyt sen kyytiin. Oota mä voin pitää sillä. No miten tätä käännätte? No siis mene sen kyytiin. Oota mä sen jotainkin sillä. Ei, come back. Noniin, nyt. Ydi. Eiku, joo. Okei. Oho, ei Älä mitä helvetti? Hei, mei sohva lähti. Sohva, älä karka, sohva. Ei, sohva. Kiitos. Pysy paikalla. Mikä tuolla menee? Älä kallista tavaraa. Mä jäin jumiin tähän. Hyvästi. Ne ei edes räjähtänyt. Silti mä kuolin. Okei, jos sä menet tarpeeksi lähelle, niin mä kuolen. Nyt kato tämä, älä tapa mua. Kuka oot sinä, lammana? Pois. Kato. Älä. Need to reload. No eipä tarvitse, kun mä oon tapaa sitä. Hyi. Kato sen silmiä. Hyi oikeesti. Tää on Joona. Joo näin se. Venäpä musta silmää. Älä se kuole. Kuollaanko se ykkösestä? Joo. Okay. Annetaan tän nimeksi Joona. Se unohti Legday. Missä mun Forza Veinkin sukkeli? Tehdään tälle kotiin. Rakennetaan tälle kotiin, tää on paras tyyppikin. Tää on Joona. Joo näin. Kato miten hyvältä se näyttää. Se on Joona. Kato Joona. Älä tapaa Joonaa! Kato. Hyvästi.
seuraavaan videoon Mä leikin tullaan. Glorenin kanssa. Joo, heippa.